Kristiin ja monen muun toive täyttyy, sillä Ari on tässä odottamassa. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Ari Klemm. Kiitos Ari, kiitos. Sanopas Ari muuten, mistä se johtuu, että Kymenlaaksosta tulee niin paljon hyviä soittajia ja laulajia? Onko sulla mitään ratkaisua tähän ongelmaan? Kai se on semmoinen virikkeellinen kasvuympäristö. En mä muuta keksi. Ari on muuten tekemässä kovaa keikkaputkea. Hän on ollut pari viikkoa tien päällä ja lähtee tältäkin eteenpäin vielä. Me toivotamme hänelle paljon onnea ja hyvää syksyn jatkoa. Ja tähän loppuun, Ari, sanoisi jotkut terveiset vielä kaikille ihailijoillesi. Oikein hyvää syksyä. Unohtakaamme arjen huolit ja käykäämme keikkapaikoille kuuntelemaan hyvää suomalaista tanssimusiikkia. Tervetuloa. Hyvä, Ari.